Tervetuloa kaikille Bootcampin ensimmäisen jakson pariin. Tänään käydään vähän läpi, että mitä kaikkea tässä Bootcampissa tulee olemaan. Mä vähän preppaan jengiä tähän, että porukka tietää mihin varautuu sitten. Mä puhun tuolla Discordissa ja TikTokissa, että mä nyt teen tän. Ja nyt tehdään tää. Tää on ICT-konseptien perusjuttuja. Se mitä tässä bootcampissa tullaan käymään läpi on aika paljon psykologiaa, koska treidaus on psykologia peli pitkälti ja mitä nopeammin te tajutte sen, sitä parempi. Kaikki ICT-konseptit mitä mä itse käytän ja mun entry-modeli ja vähän se, että ihmiset osaa vähän tunnistaa asioita tuolla pörssissä. Se mitä mä haluan alkuun heti sanoa, tää ei tuu ole mikään nopea prosessi. Treidaamisesta saadaan tosi helposti semmonen kuva, että tää on jollain tavalla tosi nopea juttu, että sä opettelet pari juttua ja sit sä alat tekee rahaa ja sä ajat Lamborghineille. Asia ei todellakaan ole näin. Tietenkin se helpottaa, että sä tiedät, että mitä asioita sä opiskelet, koska siinä mulla on mennyt tosi paljon siitä, että mä oon opiskellut vähän niinku vääriä asioita ja se nopeuttaa tosi paljon, kun sä vähän tiedät, että mitä sä opiskelet sieltä ja sä vähän niin kuin pysyttäydyt yhdessä jutussa. Se mitä tässä tulee olemaan, me käydään läpi ICT-konseptit ja mä haluan vähän preppaa ihmisiä. Se mitä sä oikeastaan tarvit tähän, no läppäri. Puhelimella on oikeasti aika hankala treidaa, se ei ole mahdotonta, mutta mä suosittelen läppäriä tai jotain tietokoneet, mihin sä saat kaikki noin softat auki sitten. Sun pitää olla valmis, käyttää aikaa, sun pitää halua sitä asiaa, sun pitää halua oppia nuo asiat ja sun pitää oikeasti käyttää omaa aikaa siihen, että sä käytät aikaa tuolla charteilla, sä etit noita asioita, mistä täällä puhutaan ja ylipäätään, että nuo asiat jää sun mieleen, koska jos sä katot jonkun videon ja sit sä oot silleen, että okei, nyt mä tunnistan nämä asiat, mä tiedän nyt mistä puhutaan, niin se asia ei mene noin, vaan sun pitää oikeasti sisäistää ne kaikki asiat, mitä sä oot oppinut. Ja se on oikeasti tosi tärkeä juttu. Yksi, mikä on myös tärkeä, muistivihko. Mä haluan, että teette muistivihkoon niin kuin muistiinpanoi. Ne on myös sitten tulevaisuudessa tosi hyvä, että sulla on ne kaikki sun info ja data siitä, mitä sä oot oppinut, niin jossain ylhäällä, koska silloin sun ei tarvi alkaa etsiä YouTubesta tiettyjä videoita, vaan sä voit yksinkertaisesti vaan katsoa sieltä sun muistivihkosta, mitä sä oot oppinut ja miten sä oot ne asiat oppinut. Tää vaatii tosi paljon mentaalisesti, mä toivon, että olette tietoisia siitä, ja teidän pitää oikeastaan muovaa itteenne mentaalisesti tosi vahvaksi ihmiseksi, että pärjäätte tuolla pörssissä. Se on oikeastaan yksi tärkeimpiä asioita ja sen takia mä haluan tehdä paljon myös psykologia-aiheisia videoita, koska mulla meni tosi kauan tajuu itse se, että se psykologia on oikeasti tosi tärkeä, koska nuo konseptit sä pystyt oppimaan tosi helposti, mutta se, että jos sulla on psykologia päin helvettiin, niin sun on vaikea oikeasti menestyä tuolla pörssissä. Ja ylipäätään se, mitä mä ehkä haluaisin sanoa kaikille, että älkää kiirehtikö ton oppimisen kanssa, vaan oikeasti käyttäkää aikaa siihen, nauttikaa siitä prosessista. Se kaikki tulee sit palkitseen lopussa, mutta se, että kuin paljon te käytätte aikaa siihen, että te oikeasti sisäistätte nuo asiat, te opitte nuo asiat, niin sitä parempi lopputulos on. Ihan sama mitä sä teet elämässä, niin se aina menee näin. Muistakaa se. Ja se, että mä haluan, että jengi koittaa vähän niinku speedrunaa tätä. Tietenkin mä en käy ihan kaikki asioita läpi tässä, vaan tää on enemmän aloittelijoille painotettu. Katsotaan sit myöhemmin vähän niin kuin, mitä mä sanoisin, vähän advanced juttui sitten, mutta mä haluan nyt keskittyä nimenomaan, että ihmiset oppii nuo perusfundamentaaliset asiat treidaamisesta, koska se on kaiken A ja O. Sä rakennat kunnon perustukset taloonkin, niin siitä talosta tulee hyvä, mutta jos ne perustukset on huonot, se talo tulee romahtaa jossain vaiheessa. Ihan sama tässä asiassa myös. Muistivihko on tärkeä, koska kirjoitatte hommia ylös siihen. Mä annan ihmisille vähän niin kuin kotiläksyjä, mutta tää ei ole koulu. Mä en teitä pakota mihinkään, mutta
ne on isosti suositeltavia. Jos me käydään jotain konseptia läpi, se, että mä sanoin, että kattokaa noita asioita tuolta charteilta, niin mä oikeasti tarkoitan sitä, koska se on niinku toiminut ainakin mulle. Se, että sä oikeastaan saat tunnistaa nuo asiat tuolla, niin se ei pelkällä YouTube-videolla se ei tule onnistu, vaan sun pitää oikeasti käyttää aikaa siihen, että sä backtestaat, sä katot niitä konsepteja, että sä löydät niitä itse tuolta charteilla yms. Ja se on tosi tärkeä. Ja se, että käsittäkää tää vähän niinku semmosen ittenne kehitysmatkana. Mä tiedän, että toi vähän kuulostaa ehkä hauskalta, mutta nauttikaa tosta opiskelun matkasta. Ja se, että kuin produktiivinen sä oot ns. Oikeassa elämässä ja kuin paljon sä teet hyviä asioita itsellesi, niin se kaikki ns. Peilaantuu sit tonne charteille, niin kun aletaan treidaa oikeesti, luottakaa. Ja sen takia, no, te tuutte kyllä huomaa se. Se, miten mä oon vähän niinku miettinyt, miten mä julkaisen näitä jaksoja. Mä julkaisen noin 2-3 viikkoon, se vähän riippuu viikosta. Mut mulla oli alun perin niinku tarkoitus, että mä julkaisen joka päivä yhden videon. Mut sit mä vähän mietin itsekseni sitä, mä tulin siihen johtopäätökseen, että se ei ole ehkä ihan paras mahdollinen tapa, koska silloin se meinaa sitä vaan, että ihmiset koittaa speedrunaa Ja mieluummin ehkä silleen, että videoiden välissä on aina vähän aikaa, että ihmiset osaa vähän niinku katsoa niitä niinku asioita, mitä siinä viime videossa ollaan käyty läpi, eikä hypätä suoraan niinku yhdestä aiheesta toiseen, vaan että mieluummin käytetään vähän aikaa siihen, että opitaan oikeasti ne asiat, mitä esimerkiksi siinä viime videossa ollaan käyty. Kommenttikenttä tulee olemaan semmonen, mihin oikeastaan mä koitan lukea sitä aina ja koitan vastaa, jos teille tulee mitään kysymyksiä. Se, mitä mä suosittelen joka ikiselle ihmiselle, ketä nyt tännekin tulee, on se, että liittykää tonne mun Discordiin, koska mä oon siellä tosi aktiivinen. Teillä on ihan mitä vaan kysymyksiä, niin mä kyllä vastaan siellä. Ja mä pidän live-treidaussessioita siellä ilmaiseksi, joten siellä oppii myös tosi paljon. Varsinkin kun sä alat oppia nuo peruskonseptit, niin sä tulet saamaan tosi paljon siitä irti, kun mä sit treidaan esim. Livenä, tai sit jos tehdään vaikka jotain charting-sessioita, missä mä katson chartteja ja vähän koitan puhua sitten, että mitä mä näen niissä yms. Mut kaikessa lyhykäisyydessä mä julkaisen noin 2-3 kertaa viikkoon uuden videon. Oli se sit konseptivideo tai sit psykologiavideo. Mä haluan, että katsotte ne ajatuksella. Mä haluan, että oikeasti sisäistätte ne asiat, mitä niissä on. Mä koitan mahdollisimman hyvin koittaa opettaa nämä asiat. Ja oikeastaan se, että teidän pitää laittaa ne tunnit sisään. Jos te haluatte oikeasti oppia nuo asiat, teidän pitää laittaa ne tunnit sisään. Ja se teidän pitää tajua heti alkuun. Tää ei ole nopea prosessi todellakaan. Tää on maratoni, ei spurtti. Muistakaa se. Nopea raha kannattaa pyyhkiä suoraan mielestä pois, koska paljon helpompia tapoja on oikeesti. Mutta tää on hyvä tapa kyllä. Mutta se, että muistakaa se, että on maratoni, ei spurtti. Mihinkään ei ole kiire, vaan nyt opiskelee nuo asiat vaan kunnolla. Ja se kyllä palkitsee sit lopussa. Mut kaikessa lyhykäisyydessä tervetuloa tähän matkalle. Liittykää tuonne Discordiin, kysykää kysymyksiä tuolla kommenteissa, mä vastaan, mut Discordissa te saatte nopeammin ja vähän sisäistetymmin sen vastauksen, joten tulkaa kaikki sinne. Ei muuta, tilatkaa tää kanava, ja että saatte ilmoituksen siitä, milloin tulee aina uutta videoa. Ei muuta, tästä tulee hyvä setti. Kiitos kaikille, kun katsoitte videon. Tervetuloa, ei muuta, peace.